Uää tulee. Tytöt kyytiin. Otas minä repusta. Mitä tytöt, lähettekö ajelemaan? Hei. Uudet superit autossa. Huomaskohan kukaan kun ei mutta varmaan huomannut kukaan. Oot ihan huomaamattomia kerrankin. Ja? Se on niin jännä homma, millä tuolta pientä rakvaattoriakaan ei huomaa yhtään. On se jännä. Ajaa helvetin hiljaa vaan. Niin. Oi niin. Ja selvinpäin. Ei, koita katsoa tehdä hyvä ruudu. Juu. Ei se siellä! Joo! Antti, oi niitä! Mitä Antti mitään rannalla suoraan? Rannalla suoraan. Hienoja naisia! Vai onko? Jätkä, minun matoja! Antti, tänne! Vittu, ei me tonne päästä. Moro! Näin muuten on kyllä kyytissä Suomessa. Ei oo kaikki lykkäämään! Ei Kustavsia niin lujaa! Ei, kaikki! Ei varmaan jaksa vetää tota mäkeä. Mene. Kyytissä. Ykkönen pesää! Ei vitutkaan. Vanha vaihteen valitsi. Oi jumalauta! Mitä välissä? Käynti! Jos ei pyhää painaa. Käynti! Pyhää painaa, niin ei mitään. Kyllä se ylös tulee. Tulee. Ennäkin tullut. Moi! Tää on ihan perustoiminta. Anteeksi. Kytkin luistaa! Jaksaa! On se selväkin. Jaiku kyyti! Oliko nähnyt tuon Lippin kanssa niin meikäläisen? Hienoja naisia! Vai onko? Hienoja naisia!
Laitetaan kaasuttimeen vielä. Hei, noustaan ylös. No, se on siinä. Matsoni, mikä mesta tää on? Noin! Ollaan me Yterfai, minä... Noin! Noin! Saatte nyt Rockwaterit tänne kuuluva vankila! Noin! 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 Hiljaa! Kyllä näin on. Noin! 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 Älä ne! Noin! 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 Hiljaa. Anna mennä! Noin! Noin! Se on siinä. Jep. Täällä Löffi ja Yyteri.